Sitä pitkin portaita, jääkaapin tiramisu jos lolahtaa. Tein sen kokouksen, missä kaikki pelkäs. Nyt puhelin kiinni ja jalat pellossa kelmees. Korkkarit heitetään lipaston päähän, nyt saa olla vaan ja nauraa vähän. Saskia asettelee kynttilät pöytään, puhuu viherkasveista lempeään. Mun arki on rauha, ei enää draamaa, kaikuu kun mantrana kesäillan haikka. Sen hymy on pehmeä, vakaa ja kirkas, niin että me muutkin hetkeksi hiljennytään. Me tullaan taas Varin talo meitä odottaa ja kutsu salaa. Yksi loistaa, toinen lepää, kolmas vaan hihkuu kun grilli repeää. Ja vaikka joku mutisee polvistaan, ei se mitään, me silti halutaan Varin taloon taas mennään. Kun täällä kaikilla on paikka ja ääni. Arno Vari, se vetää pihatreeniä, ihan puinas menossa triatloniin heti. Mitä hän seuraavaksi tekis? Elämällä hän miettii ja virittää kompostia säntillään. Kaikilla omat vaiheet ja vauhdit, mut yhdessä tää kaikki vaan toimii ja rauhoittuu. Ei kellään oo kiire minnekään, eikä mikään oo liian tärkeää. Täällä aika taipuu nauruun ja pullaan, ja tonnoton sanoo voi mäkin jotain grillaa. Me tullaan taas. Varin talo meitä suojaa ja naurattaa. Joku loistaa, toinen lepää, kolmas miettii miten vieläkin väsyttää. Ja vaikka joku nyt mutisee säästää, on se silti osa tätä perhehärdeliä. Varin taloon taas mennään, ja muistoihin ne hetket jäädään. Varin talo, uusi mutta viisas, ottaa meidät kaikki versiot itsestämme sisään. Me tullaan vaan, ja hetken verran kaikki on kohdallaan.